Tässä videossa näytän teille 5 asiaa Pokemoneista. Moro! Eli Pokemonin serverit logaavat melkein koko ajan. Ainakin iltaisin, näin kaikki ovat sanoneet. Eli juoskaa 3 kertaa siinä alkujutussa niitä, mikä niitä onkaan siinä alussa, niin niitä karkuun. Niin saatte Pikachun, joka näkyy tässä. No niin, jos haluatte Magmarin, menkää Helsingin Töönenlahteen etsimään sitä. Sieltä se löytyy, ainakin Parkour-loimaa löysi sen sieltä hyvän. Tousta on sattunut paljon onnettomuuksia. Muun muassa puika meinasi jäädä kuorma-auton alle, en muista missä kaupungissa, mutta tästä ei sen enempää. Seuraa. Jos haluatte EP:stä Vaperon, laittakaa sen nimeksi Rainer. Tässä oli 5 Pokemon Go-asiaa. Kiitos kun katsoit.